Minun nimi on Pedro. Olen puhelias ja iloinen brasilialainen. Minulla on musta kihara tukka ja tummat silmät. Olen 178 senttimetriä pitkä. Minun tyttöystävä on suomalainen. Hänen nimi on Hanna. Hän on opiskelija, mutta hän on myös töissä, kaupassa. Meillä ei ole autoa. Ajamme paljon pyörällä. Minulla on myös suomalainen ystävä, Mikko, mutta hän ei asu nyt Suomessa. Hän on töissä Brasiliassa. Minun nimi on Pedro. Olen puhelias ja iloinen brasilialainen. Minulla on musta kihara tukka ja tummat silmät. Olen 178 senttimetriä pitkä. Minun tyttöystävä on suomalainen. Hänen nimi on Hanna. Hän on opiskelija, mutta hän on myös töissä, kaupassa. Meillä ei ole autoa. Ajamme paljon pyörällä. Minulla on myös suomalainen ystävä, Mikko, mutta hän ei asu nyt Suomessa. Hän on töissä Brasiliassa.